moi. Se olisi krengeisyyden huipulla täällä. Se olisi Tumble Guys vuorossa. Mennään peliin. Loading. Mikä tuleekaan vastaan? Tällainen mappi. Okei. Let's go. Täällä mennään. Ha. Hyppyääniä. Mistä minä pääsen? Tästä ei. Tästä ei. Tästä pääsin. Tätä mä oon mukaan peliin. Tästä liikkuvia laatikoita. Pääsen niitteikin yli ihan helposti. Sitten okei. Apua. Nyt tippuin. Voi miksi nämä aina hakkaavat minua nuo tolpat? Trampoliineja. Niissä on aina ollut hauskaa. Mielestäni. Miten oho. No moi vaan. Miten minä pääsen tästä? Eliminated. Round over. Hävisinkö minä? Mä oon tyhmä peli. Eiköhän vaan uuteet peliin. Mikä siellä sitten tuleekaan? Oho. Sama mappi. Mikä sattuma? Voitaanko tämä? Mä oon ihan takula ykkönen. Kunhan mä pääsen näistä seinistä ohi. Miten minä pääsen näistä ohi? Ei. Miten nuo pääsee? Tämä on ihan mahdoton. Miten tuolta pääsi? Varmaan joku hakkeri. Minä olen hakkeri. Tämä on ihan huijausta. Noin nyt pääsee. Ehkä se niin ole hakkeri. Nuo alkavat kohta tuolla. Okei. Nousevat ja laskevat laatikot läpäisty. Sitten tästä äkkiä ja kuhtas putua. Ei taas putoa tänne aina työntävät minua. Ihan epämukavaa. Tästä pääsee äkkiä. Mitä? Ei taas. Hävisinkö minä? Tämä on ihan tyhmä peli. Ehkä tämä ei olekaan minulle. Painakaa sitä. Tiedätte mitä? Jos haluatte nähdä minut lisää pelaavan tätä peliä. Ja ehkä mahdollisesti parantumaan tässä pelissä. Mutta nyt näemme ensi videossa. Hei hei.